Ow! Baby, I wanna fuck your ass tonight. Kato! Mitä haluat tehdä? Mikä vittu toi on? Fair enough. Ooh, you got the packet in there. But you, I wanna see if you're a boy with Ai giant. vittu. Tää on musta nyt jäätelö. Oi vittu. Ei ollut jäätelöä. Au! Mä kuolin, mutta mä en oikeesti kuollut, okei. Nyt sä kuolit. Mikä ulkohuussi? Se mihin mennään kaksi ja mennään eri koneisiin. Se ryömii vieläkin. Se on ruumis vaan näis mun Tee mitään tää vitu ruohonlehturi. Vittu toi lähti lentoon ja se pieras vielä kaiken lisäksi. Mä varo, se sykkii, se tappaa sut. Vähän sä outplayer sit. Mä outplayer. Mun piti kattoo. Aina kun tuolta venttiilistä hyppää saa, niin mä vaan tuhoan sen yhdellä kutilla. Mä vappulan näin. Mitä mun pitää mennä? Pitää mun löytää joku uusi paikka. Pitää mun kuunnella mitä noin vitun apinat puhuu ja sitten mennä siihen kohtaan. Sä kuolet. Sä kuolit. Niin kuolenkin. Näitä tulee ihan vitusti. Mitä vittua? Mistä lähtien noi osaa kiivetä seiniä? Scavenger bot waiting at bot waiting. Kävin sen bot waiting at. Mä näytän homopornoa. Näköjään. Näkyy. Noi käy sun kimppuun taas vittu. Tai yksi on jumissa tuolla laatikon takana. You wanna suck penis, John? I know! Just ollut. Lataa sun paska aseet vaan. Miksi se tulee näin vitusti ja jatkuvasti? Täällä on niinku sekuntia kanssa, että sä pystyisit juokselemaan tää vitun läskä. Mitä vittua toi tekee toi zombi? Se kävelee seinällä. Mä kaadoin se. Hell yeah. Tässä saa kolminkertaiset kullat näistä tehtävissä, niin me tehdään niitä. Kolminkertaiset kullit. Miksi mä ammun liekkää mun suusta? You guys should keep it at least one of them do what the fuck. Ah! Sun onneksi toi nuotio meni sammuksiin. Mä vähän kaljuuntunut ihmiskauppaan. Nyt. Hei Freddy. Anna aikaa. Mä oon perkkaa sulle. Jou. Vittu saat homma. Mun muistaa. Ja mä mestä sinne. I want to break free. Niin nää on orava tavassa. Au, jeeres. Kato. Seuraava kato. Don't slip your penis in my ass now. No mitä hemmettiä. Älä liu. Kato. Älä! Mitä mun hevonen tekee? Miten sä sen ammuit? En mä tiedä. Näitä poikia voi luuttaa. Mitä vittua mä ammuin What was that? Did you make that sound?
Miu, miu, miu. Fuck you, asshole. Saiko mä ne suutelee toiseen? Missä ne on? Mä ammun näkymättömällä aseella niitä. Kato, rupes se suutelee toiseen. Mä meitin 90% mun HP:stä yhtä lyöntistä näin. Kato, ne suutelee toisiaan. Vähän aikaa. Hemmettiä. Ne vaan nopeeta antaa suukon toisilleen. Mulla ei enää hiileä by the way. Mä tappelen näkymättömällä aseella noita vastaan. Mitä hemmettiä tässä tapahtuu? I'm on ultra settings. I probably should, because it looks like it doesn't matter, but yeah. Oh, I'm down. I just blew the fuck out of that tank, holy shit. Victory! Pelastin aina vituinen sähköiskuilla ton tyypin. Mä oon hyvä tiimillä, mä vaan heitän liekkiä ja pitää pakko. Laskussa nopeasti. Me tapettiin toisemme. Mä ammuin Nibraa päähän ja se ampui mua päähän. I'm hacking. Are you in? Are you in, son? Put in the number. So strong. It is so strong. It is really strong. I just got a 5-man with the shotgun. That's what I'm saying, bro. It's crazy. Tiedätkö sä, mä kiuttelen tästä uudesta. Vittu mä otan, että Killing Floor 3 noille sää kontti. Ja mua ärsyttänyt sen niin vähän tekemään. Mä osuin raketin heittoa tuohon helikopteriin ja tuhosin sen. Mä nyt... We are at a disadvantage, but this fight isn't won yet. Counter that! Repel me attackers at Bravo 2. Hot fire down! Saa. Vittu mä olisin halunnut ampua tuota kraatiheittoa tuolla helikopteriin. Vittu mä ois ollut tiimillä mun takapuolella. Ampuuks Tää mun taas pakko mennä lähemmäs. Mä tuhosin tuon helikopterin. Vittu toi oli hieno kuti. Ammuin päähän tuolla laskuvarjoon. Ai kilvellä voi lyödä asioita. I wanna wiggle your penis up and down, up and down, up and down. Aivan kun hyvää musiikkia. Homerikka. Tämä on mitenkään nyt papa. Papattimassa tuolla ei. Mä saadasin tuohon. Mutta mä... Tuo hyvän näköinen vielä toistana. Niin se sun yllättävän hyvän näköinen vielä toistana. Mä tuhosin noitten vitun V-tollia ja tapoin joku 5 ihmistä. Onko yli? Dr. Fowler, this is the director. You will Fuck help you. these people reactivate the Fuck you. bioetheric portal. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Mä vaan seison täällä katolla ja vaan kattelen ihmisiä, kun ne käy suihkussa tai kiikareilla. Tänne hyppäs vihollinen tuotteesta vitun lentävästä mopoautosta. Täällä taakse tappuu tänne katolla. Tuossa on tuo vitu
hökkelissä. Ne onkin se vaan meni paskalehdi. Vittu täällä on porukkaa täällä talon takana. Mut tavattiin PFVITTUlla. Miksi mut lähetettiin näin kauas? Alpha 1 is being attacked. Tänne vaan les vihollinen mopo-autolla ja sitten se kolaroi sen ja räjähti. Muu! Vittu tää uusi pistooli on hyvä, mitään helvettiä. Tää se minkä sä ostit oikealla rahalla. Eli... Tuolla tyypillä oli huono sihti. George St. Pierre! Yo Pierre, you wanna come out here? I have a penis in my butt, but boo, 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 boo. Pää vaan ihan aukeamassa. On sitä. On ne kiipeillä. Se kiipesi tota seinää vittu, vaan muita päähän. Hyvä. Mun pitää... Kauan sulla on aikaa vielä ennen kuin sä... 14 Oot sekkaa. uusit. Joo. Mulla on kiikarit, mä voin katsoa kiikareilla, kun sä tappaat. Teekö sä mun finisheri kiikarilla? Näin. Vittu toi vispaa toi vitun volataili tuolla. Did you hear that? Mikä toinen on? Vittu, joo. Mä laitan tää pelipesun lakaan, kun sä et hittaa tää kakkeeta. Hemmettiä. Sun jalkapaino on ihan jäykkä. Ja se vaan vibraa ihan vitun lujaa, kun sä lataat sitä. Vittua sä just teit. Miltä tää näyttää? Kato. Mä Turvaa voin sen laittaa viestin. sen tohon lavalle. Heippa. Sä kato kyytiin. No mä kerede kun sä ajat karkuun. Se on tulessa se äijä. Tää kyydissä. On. Pitäisikö sä noin tehdä? Tossa oliks? Okei, se vaan katos. Kaikki. Kato mä halin sitä. Okei. Mä otin ton olemattomasta. Tuo pitää tulla tähän lähelle. I'm gay. I'm gay. Please don't forget to boil water, thoroughly wash your whole asshole. Mä arvasin. Mä arvasin, että